No niin, terve, se on Smöri ja täältä taas ja tää video on se on hiukan vaan GoPron testailua ja muuten tämmöstä perusrälläystä ja tässä nähdään pari ihan vitun noobia kaatumista ja muuta paskaa ja anteeksi laadusta täyttä paskaa. Ekoja videoita mitä tuun tekee ja varmaan viimeisiäkin kattoo vähän. Ehkä tulee kesällä lisää jotain niinku kortillista kamaa ja näin, mut tää on nyt tällainen ja nauttikaa. Vittua pyörii. Kyllä se vissiin. Olisiko tää hyvä? Pannaan hanskat tossa kätteen vielä. Vittu lähteeköhän tää mihinkään? Täältä kiksi auki ja... No ei vittu tietenkään lähde. On niin vitun kylmä. Joku saatanan neegri sai sinne pillu. Oho. What? Eikö lähde tosiaan? Kuka vittu tän on kehittänyt? Mulla on vittu pentut auki ees. Joo vittu. Täällä olikin liukasta. Saatana! Tää muuten pöllyä lumi. On niin kiva pakkosta täällä. Jaa! Nyt tullaan naapureitten pihalle, niin hidastetaan vähän, että saa näitä jäätäkin. Tässä on keskellä. Täytyy vähän morottaa. Kyllä vitun kaunis sää. Mä tykkään. Mennään tapahtu pakko. Ei vittu, täällä on tää homoskootteri kus kävi. Ratatatatatatat. Tän koko lenkin tästä vaikka vetästä. Tässä on ihan näin ihan 50 kaskaa. Menee saatana henki vielä. On tääkin ihan vitu jäässä. Vittu et heittää. Nyt ollaan asfaltilla jo. Toiset tulee perästä, toiset menee edellä. Nyt pikkuhiljaa sais saatana tulla jo vähän paremmat ajokelit. Täällä jaksa koko vuotta saatana olla toppatavat vaatteet päällä.
jos ne juoksee tiellä, mä oikeesti... Oi vittu! Saatana! Kuinka monta teistä niin meinaa juosta sieltä oikein? 2. No tää on nämä ihan jää. Meidän täällä vittu versa vaan heittää. Taas tänne mettään vähän pienemmät vauhdit. Täällä ei kanssa tiedä millainen on kutma. Oikeastaan pienempi vaihe ei vauhtia kauheasti näin mä lähtenyt pois. Perkele. Vittu ei tauraa. Ei täällä oo vittu mitään pitoja. Eikä mulla ois kunnon kenkää mukana vittu. Ei vittu ei lähde. Ai vittu. Taas meinaa vaan kaatua. Laisko tästä ylös? No ei tässä aika oo. Petollinen tää lumi. Ei voi sekuntiakaan mun puolelle katsoa. Toi on helvetin mukava reitti ajaa. Nyt ei jaksa lähteä kun ajaa. Punta niin vitusti. Ei vittu. Oi vittu. Oi vittu. Oi saatana, mulla oli kamera. Ihanaa. Mä lens vittu pois paikaltaan. Tulis tää vittu videolle? Toivottavasti. Ei vittu. Otetaan jarru vähän kusta saatana ku... Ei vittu. Väännetään kytkin tossa paikoilla. Toimisiko se? No se toimii. Oi saatana. Se oli ympäri. Joo vittu. Ei mistään vuotanut öljyä. No, vittu lamppu meni. No se tekikin pian. Ei pahasti onneksi. Ai vittu tää kytkin on ihan perseestä nyt. Otahan kato ihan vitu jäätä. Perkele vittu kun on tössystä. Tässä on tää pätkä missä mä vetäisin vittu sormen paskaksi. Isompi pyörä olisi kyllä kivaa tämmöseen raffimpaan maastoon. Ei tää käynyt mikään raffi on, mutta tää on tämmönen helvetin löysät ja pienet iskarit tässä ja maavara on aika pieni, niin ei oo mukava. Ja tämmösellä tiellä tää menee vielä, mutta
Ei tää niinku muuten. Helvetin hienosti vetää. Tää 8 jotain menee mun mielestäni. Otais vähän rauhallisemmin. Vai niin? Nää turhaa. Tää on nämä ihan... Tää on aika solid. Melkein. Oho, siinä on vähän vetti. Siinä vetti pidot. Mun niin vettää tässäkin. Nyt ottaa taas vähän. Oho. Ai vittu, tää on jäätä. Tästä. Tää on pellon kautta. Kunnon vedon. Fuck! Se otti kunnolla kiviä. Ai vittu. Ei vittu, ei mulla voi tämmösiin päästä enää. Tupit meni paskaksi. Ei mikään muu sentään. Ranne ottaa kiviä, se on vähän vittumainen. Ai vittu. Ei tullut mitään. Mihin vittu mä niinku liukastuin? Kamerakin pysyy paikallaan. Ei musta kyllä vittu hyvää kuvaa saa saatana, kun tällainen vaan kaatuilee. Taas tosta päivitykset porukalla. Ei vittu. Tuolta tultiin, tuolta otettiin vetoja, tonne mentiin, tosta vedettiin, tosta heitettiin volttia ja tohon tultiin. Ei mennyt mikään rikki. Tupit meni vähän, mut näin. Rock and roll. Oho. Vittu, ei mua sais päästä enää rattiin ollenkaan talvisin näin. Joo vittu, nyt ei ota enää kytkin vittu. Pannaan väkisin. Jos se ottaa niitä enää. Kuulostaa se ottava. Nyt on vapaalla. Työnnetään tästä. Ja katsellaan myöhemmin. Noniin, eli tässä kohtaa video, niin mä olin jo päättänyt, että saatana talutetaan tallille ja lopetetaan kuvaukset, mutta tällainen video tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte tai ei tarvitse tykätä, mutta saa sanoa ihan suoraan, jos on paskaa, niin kuin se olikin. Ja ei pahasti mennyt mikään rikki. Mun mielestä kytkin kahva taisi mennä vaan vähän vinoa ja jotain muuta tämmöistä pientä, mutta se on elämää. Mut joo, smöriä täällä, moro.